No niin, ja sitten siirrytään toiseen erään. No. No nyt. Tulee. Sai palauttaa taas yhdessä. Ai. Tuleeko maali? 2-0. Siinä mennyt. Aleksandar Ovetškin. Siinä noin. Eihän siinä mennyt kauan, kun Aleksandar Ovetškin tekee jo 4-2. Ja Ovetškin on ihan hikinen. Tuo oli kyllä rumasti tehty. Saipalla oli kiekko, niin tuosta pitäisi tulla jäähy. Mitä mieltä te olette? Jaha. Miten Saipa nyt tälleen pelaa? Ekaa peliä. No nyt se menettää jo kiekon. Jarkko Ruud, vai tehnyt maali? Mitä mieltä te olette pelistä? Ei, Savi Lahti Lakander eikään tehnyt siitäkään maalia. Kyllä nyt täytyy myöntää, että Sidney Crosby. Saipa pala. Ai saakeli. No ei. Oh. No just näin. Eikä pelaajat loukkaantunut.
Saipa on ihan... Tuomareitte pitäisi kyllä vähän katsoa... En mistä se kiekko kimpo vaan sinne. Otin maaleja, mutta se olikin paitsi. Nyt on en ymmärrä. Ai, 2-1. Ja toisen erän jälkeen Saipa johtaa 2-1.